Oota, et tulee aamu. Pitäisikö ottaa jutiin va? Ei, mennään vittu me kahdestaan. Mennäänkö auttas? Nytkö? Pitäisikö? Ei tässä me kauaa, kun tulee enää aamu, niin vittu. Mennään alas. Mennään vaan niin syvälle, kun pystyy mennä. Pitää vaan kattoo, onks meillä vitu kiipelyvälineet. Jos me mennään sinne ihan alas. Mitäs tässä? Tässä on, hei, tässä on joku meidän vittu nuotio, saatana. Joo, on. Kaikki välineet on vittu nyt vaan, saatana. Oot. Mennään. Ai niin, ei tarvinnut ruokaakaan tehdä. Ei tarvi, kun vetäis näkkiä. Onks nää vauvat elostaa? Ei varmasti. Kuulis sitä ääntä. Bensakanisterit ainakin liikkuu täällä. Saankohan mini otettu? Saan. Eli jos, ne, jos tää löytyy bensa, niin löytyy myös niitä vitu... lääkkeitä. Eestäpäin. Noni, aletaanko me nyt lähteä tonne? Oothan venä. Miten me ei saata... Miten me ei saata vitu kompassi pois, saatana? Mun pitää sytkäri vissi ottaa käteen. Noin. Ui saatana. Lähit se alas. Täällähän me on menossa. Voi vittu. Mistä se menit? Me emme varmaan täältä reunasta niinku viimeksi. Tost suoraan alas. Sitten tästä alemmas ja tuohon. Noin. Sitten tullaan tänne. Vittu tulla nyt. Mulkkui. Mulkkui on. Ja kato, pääseekö täältä jostain? Ui vittu. Vähän. Me on täällä alhaalle. No me on vasta tulos sinne. Noin. Me ota siut niin tapetaan. No ketään tulee tosta. Ai vittu, nyt me menetin energiaa, saatana. Pakko etteeks rodeo. Täältä on vitu persäs neuvo, missä se vitu telttaa vittu täällä alhaalla. Oot se alhaalla jo torsti. Mä siinä. Mennään oikein matse. Ai vittu! Noin vähän kun hyppää, niin vittu. Matsete. Yes! Nyt on matsete. Niin on. Pitäisikö jatkaa kuitenkin täällä vitu? Hei, kaks! Mennäks me kattoo nopeasti? Kaks! Mitä kaks? TYYPPIÄ! Aa! Vittu, akku loppuu kohta. Tapeta. Oota, Venä, meillä heittää tuon yhden ohjeen me lataukset. No vittu, heitä! Kato ympäri. Heitä, kato ympäri. Ota ihan oota. Vittu. Mie vittu. Ei, me siulussa. Noni. Mie vittu polta. Mie poltan nää homot. Sytkäri käyttöön, vitu homo, saatana. Tän portin takkaan, tuolla. Emme halu juossa. Nyt tulee. Onko valmiin? Toinen kuoli. Toinenkin. Ihan just... Vittu löin, mutta hyvä. Mitä heille? Me ei mennä kuolla, saaten. Pakko ottaa lääkkeet. Venätään hetki. Juu.
Noni, siellä on vittu, siellä on saatana. Mitä? Siellä on niitä vitu humoa. Sano. Poltta nää ruumit. Laita yksi lehti tohon. Yksi lehti. Me sytyt. Joo. Otit sinne molemmat? Joo. Otit sinne samaan aikaan? Hei, kun otin ekaa yhden syliin, sit sytytit, mietin nopea otin ennen kuin se kärkäs. Me katteliko se toinenkin hävisi, että tää helvetti. Mikä puku pää sulla? Mikä miulla? Se on samanlainen puku. No, se oli kato helikopteri. Onks hautajaiset? Helikopteri vieressä. Hautajaiset enää vittu, voi vittu. Vähän surullista. Ei voi mitään. Onks se varma, että se... Kumpi se on? Onks se vittu juokseva läski vai? 260 tuora. Okei. Okay. Onks se joku kivi, mihin pääsee kiipeen? No vittu, ammutaan tästä suoraan. Että se sinne pystyy ampua. Kui? Se on ohi. Mitä vittu? Ohi nyt tossa! Nyt se tulee! Oi saatana! Nyt... Mitä helvetti? Au! Me kuoli! Mä ammutan nopee. Pääsee johonkin turvaan ettei se päälle ylemmäs. Kuoli. Hyvä. Me herät. Juu. Nyljetään tuo. Poltetaanko tääkin vittu? Mutta mun vittu nuolet takaa. On tossa vittu siin kuusluotilssi. Nyljetään vaan. Vittu kun me en tiedä yhtään paljon miulun nuoli. Se vedit kaikki, siinä oli miukin nuoli. Aa. Me kato, on mulla 23. No mulla on 13. Mulla on 23. Siinä on niitä, kato mitä siellä on muita vittu siitä oven välistä, niin ne meni ohi jotku. Aa. Siellä on vielä toinen vittu, mitä tajuu Oskari käyttää. Kyllä ne löytyy tuot nuolet. Me koita juossa sinne. Se on tossa. Ne ammus sitä tässä. Juu, me viimeksi kivittiin tänne. Me pystyt ottaa noot nuoliin samalla kun me ammus. Se kuolee kohta varmaan. Hää se kuoli. Me otan yhden nuolen. Noin. Vittu. Ja nyt ai niin vittu, mun pitäis vittu energia hankkia. Tuo, noin. Ja nyt käydään kattois dynamiitti juttu tuolta. Täällä oli, kun tässä tää kiipeilyjuttu, ei tosta pääse ylös. Mikä tää, eiku niin. Mitä vittu? Pystykö tähän heittää? Tosta me pääsää takas tänne. Onks to vaan tolle, että pääsee kiipeä tästä yli vittu ton? Ei helvetti. Ei se voi olla, kun siellä pitäis olla joku rako. Kannattaisko vittu mennä tohon vähän ylemmäs, saatana? Pystyykö tästä kiipeä? Meitä tohon dynamiitin vittu. Pystyy ilman tota. Me en halua olla ihan sen lähellä, kun se heität. Oonhan me pioneeri kummikin. Räjäyttely. Just ollaan räjäytelty noit kaikkea tommosia. Kuolee vielä saatana. Heitäks me dynamiit tonne? Heitä vaan. Sun pitää sytyttää sen kun... Ai saatana, onks se dynamiitti se? On. Se totta vittu. Emme pääse yle. Ottakö räjäytä? Oi! Mä räjähtin! Mitä vittu? Oota, vena miut! Vena, oota! Kyllä me vittu tajuu! Näkyy tollaista irtokiveä! Mitä täällä on? Mitä nää on vittu? Hei! Joo, lähetään tonne noin. Kyllä sinne pääsi vittu. Vittu tää on jännittävä. Ainut paikka, mistä voi päästä pois täältä.
Ei saatana. Mitä se tekee? On vittu tullut jonkun neula sen silmään. Kun mun mummallekin tehtiin tolle. Niin. Sun näkö on huono, niin vissiin tungetaan tolle. Nyt kun me vaan pääsään pois, niin vittu meillä on matchet. Hei, täällä on yksi vihollinen. Joo. Hakka, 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 hakka. Oho, sori. Et sen ei jaksa. Oh, ei jaksa polttaa vitsittää. Ei. Mulla on luut tää. Kirves. Mie voi ottaa, mie voi ottaa. Mie syön nopeesti muutama patuka. Meikin ota yhden tai kaksi. Yhden, yksi riittää. Nyt alkaa tulla kylmä. Ai vittu, pitäis... No, mennään vähän eteenpäin, me katsotaan. Ei vittu oikein juosta. Ei siellä poru... ollaan tässä vittu. Lämmitetään vähän hetki. Mietitään vittu nuotia. Joo. Mulla ei yhtä tikkuja. Ei tarvitse lehtiä vaan. Tikkuja mulla enää yksi. Ei vittu, me ei voi enää tehdä nuotio. Pystyks me... No poimii sellaisen tulitikkepin tehdä vielä. No joo, niin, tuo voi jo tehdä niin, joo. Oota, annetaan olla käydä nopea tappanut tulla takas. Juu. Mikä? Ei tuo hämähäkki, tuo hämähäkki! Ei vittu! Kiipe ylös, kiipe ylös, kiipe ylös! Enkä! Oh! Me otan nuotion luon. Me on täällä vittu ylhä, tää on vittu tää vitu hämähäkki. Ei se tule tänne! Tappa mut! Älä vittu! Älä vittu tapassu! Tuu tänne alas, tuu alas, tuu alas! En. Tänne näin. En. Mä otan jouskari vittu. Tulisko tää liekkei? Meitä seteleet tohon tai jotain vittu juh, topallaan. Juu, meikö tampu tän jouskari? Ei mulla oo seteleet. Mikä hakkatto? Yes! Kuole! Men yleet on paska. Niin mietin. Hämää häkki, vaan vittu rumma. Onks sun seteleet? Heitä seteleet tohon tai jotain. Onks sun? Hyvä. Mennään eteenpäin, tullaan takas taas vittu. Me ensin kuolemme, mulla on taas pakko ottaa vittu medisaata. Mekä tutkit tätä vähän? Juu, me ootteli täällä. Tule tänne. Tuu nyt. Mikä vittu? Mut hakkaa joku. Tää pelli. Ai vittu, mie kuole. Niin kuole miekin vittu. Oota, veteen ne hukkuu, jos se tulee. Takas toiselle puolelle hetkeksi. Kato. Tuleeko? Tule. Kun ne hukkuu, me hukkuutiin molle yhdessä eilen vittu koko ajan joku. Antaa se tulla tohon lähelle. Kato, hukko. Hukkuks? Hukku. Sä lensi veteen, joo. Hei. Mennään eteenpäin. Juu. Mulla on vittu medit ihan loppuun vittu. Meidän vee vittu käytetään viimeistä lääkettä. No me oon joutunut käyttää kaikki vittu. Me emme ekaan vittu. Mä haluun kattoo näytä. Täällä on. Hei, maalipurkki, me pystyy maala. Mulla on yksi pensseli ja yksi... Maali... Juu, tossa maalaa käteen. Käsi. Vittu, mä haluun nyt kattoo, onks täällä vittu yhtään saatana näissä laatikossa. Siis, se ei oo kuollut. Se nukkuu. Mitä vittu? Dynamiitte! Taas. Jep. 4. Joo, hyvä. Ota vaan vittu. Mä olin nollis. Kyllä mä ainakin eilen hakkasin vaan kirveen sen vitu häkin läpi. Mikä tuo on? Vai siinä oli jotain... Vittu. Tänne pitää vissiin laittaa dynamiitti johon. Mä pääsen hyttimään tästä. Ei päässy. Jääkös tuli dynamiitti kuva äsken? Oisko? Äsken oli vittu. Missä? Jääkös on tullu äsken?
Tää oli, tää oli, tää saattoi olla kato umpikuja, kun siellä oli vaikka kuinka paikka. Eiks täällä oo päässä yhtään mitään? Penaa. Ei täältä vissiin pääse hyppiin mihinkään. Joo, ei tonne pääse. Tuolla ei oo mitään. Me ei pitää mennä takaspäin. Näkö jää? Vittu, nehän rikkoo näit, saatana. Täällä on joku paikka. Tuu tänne, tää pitää hakaa tätä akseli tänne. Miss sä oot? Mennään sun nimeen. Mennään, me tuu hakee sut. Sä oot vissiin kyykys. Just eteenpäin vaan. Sä oot vissiin kato kyykys, mennään sun nimeen. Tän. Nouse ylös. Tän. Tän. Joo. Täällä oli piti hakata akseli jotain vittu seiniä. Vittu monen seinä oli. Juu. Vittu kun jutikko on sitten päässyt. Tuolla on jotain tuo takana. Käydään tässä näyttää. Eiku tää tiitti tää puoli. Muistitko me silloin katsottiin tästä reijästä? Koitti jättää dynamiittia tohon ekaa kertaa. Tossa tuu kuvaakin vielä. Muistit? Juu. Tää oli silloin eilen, kun katsottiin. Vittu me päässään tonne. Eli me ollaan periaatteessa alhaalla vielä. Ei me olla vittu läheskään ylhäällä. Ei. Pitää varovaista pelaa vittu. Jossa niin pitää. Pitäis kohta syy. Joo. Miten nuotio? Hei! Kato! Eiku vittu, joo. Mikä? Mie kato, me päässään pois. Onks sulla tikkuja? Onks sulla yhtä tikku? Seittemä lehteä. Seittemä lehteä, mulla on tikku yhtä. Ota pois. Ei vittu. Ota tikku itelles. Tehän katotaan, jos mä saan tehtyä sellainen toinen, mihin menee kiviä. Siihen ei mene mun mielestä tikkuja. Vittu noita kiviä. Ei vittu. Firepitti siihen menee 7. Tikku. Joo, me otan ton vittu keihää vittu. Mä laitan hakkana paua. Onks sulla vittu mitään satana snäkkejä, mitä se voi syödä? Mie tapoin yö vittu, se oli tossa nukku. Yks paua hyppäs mun luoks. Me tapoin 2 tyyppiä. Melkein ei vittu, me kuoli. Oon vittu varuilla. Siin on me oon hakannut kyllä sitä jonkun verran vittu. Ei saatana. Kot pärjää. Me koitamme nuo vittu vauvan. Siin on yksi enää. Yhden me tapoin vittu. Siin on vielä yksi tyyppi vittu. Ei oo enää, me tapois. Aa, tuu hiila. Juu, me vaan hoitelin nuo vittu vauvat, ettei ne hypin niskaan sitten kun tulee hiila. Hyvä. Joo, vittu, me otan viimeisen lääkkeen nyt. Hei! Me päästään tästä kiipe ylös. Hei, oota, venä! En. Me lähden kiipeen vittu. Voi vittu. Pakko kiivetä, mutta mietin jo mihin me nyt päässään täältä. Venä sinne ollaan ylhäällä vittu. Juu, juu. Me ollaan tällaisen vitu kierrä sillalla, saatana. Tuolla toinen köysi, se menee ylemmäs. Mä menen sata koko ajan ylemmäs. Kato, kun me mennään tää kierreen tuonne toiselle puolelle. Pakko, vittu, meikään kussaa tässä. Mä oot metu ihan just. Siellä on kyllä vittu kiipeillä seinäkin. Tein mut lämpimä. Missä sä oot? Ai vieressä.